Hyvää huomenta. Nyt siis tulee, kuinka me toimimme täällä mun eläinten kanssa päivittäin. Ja nyt kun on viikonloppu, niin mulla on hieman enemmän päivällä aikaa olla näiden kanssa, mutta aika samalla lailla sitten kuitenkin arkenakin tehdään kaikki. Ja tavallisesti ensi alkuun ihan aamulla tässä heti kun herään, niin tarkistan noitten marsujen heinät ja annan niille aamupelletit. Mitä sitä tänä aamuna antaisi? Antaisiko vaikka burkes? Burgessia, eli mulla on täällä niinku vähän kaikenlaista ruokaa. Mulla on täällä Yearfarmin Grainless Completea, Altromen kasvatusta, Burges Exceliä, sitten on vielä Verselle Lakan tota Kavia Completea, ja sitten on toinen pulkki tuota Burges Exceliä. Ja mä annan vähän silleen vaihtelevasti, että aamulla mä saatan antaa toi Burges Exceliä ja Altromia ja sitten illalla Grainless Completea ja sitten Kavia Completea. Meillä on täällä aika sotkunen häkki taas. Pitäis taas putsata. Mennään sinne vähän. Noin. Siinä on noiden ruuat. Ja sitten tytöille. Tänne. Ne on täällä aina valmiina toisella puolella. Kato. Joo. Noin. Nälkin on ihan sotkunen häkki. Pitäis tääkin vähän pestä tästä. Tai siis putsata. Eli nyt kun ne sai pelletit, niin nyt mä lisään vaan heinät. Koirien aamupalat on siis tavallisesti nyt ihan lähiaikoina on ruvennut sillain, että mulla on, mä pistän illalla vettä nappuleiden joukkoon ja sitten ne turpoo hiukan ja siihen sitten joukkoon toi merilevä ja pellavaöljy. Että silleen. Ja tässä on sisun ja sylvin. Tää sisun näyttää tosi paljolta, kun se on niinku märkää, mutta oikeasti siinä on niinku yksi tämmönen puolen desimitallinen nappula, että se turpoo tosi paljon. Ja koirat saa nää sit kun ollaan palailtu ulkoa, mutta ensin me mennään ulos ja siellä sataa vettä, joten meidän pitää laittaa sylville joku sadetakki. Ja sitten pihalle. Jei! He olivat äsken ulkona ja nyt on aamupalan aika. Oikeastaan kello on aika paljon jo, mutta ei se mitään. Ja sit mä toin ton purupaalin ylös, kun mä ostin eilen tollasin. Juu. Oli hyvä.
yleensä tälleen, kun mä vaan niinku siivoilen tai teen jotain, niin noin vaan makoilee tuossa ja tekee jotakin. Ja nytkin ne on vaihtanut Petiä tuolta tohon, että silleen. Ja me lähdetään kohta käymään kaupassa, joten ne jää tänne keskenään. Takaisin kotona ja nyt me mennään iltapäivälenkille. Otin nyt tän ämpärinkin mukaan, niin saa vähän marsuille otettua noita ruohoa. Ja silleen, kun tälle ei ole kauhean lämmin nyt, niin ei voi oikein tuoda niitä pihallekaan, niin sen takia sitten. Sylvi leikkii pupua. Se maistelee ruohon laadukkuutta tällä hetkellä. Hyvä! Hienoa! Kylläpä se on tiukasti kiinni. Pys vähän kyllä kerätä niinku voikukkaakin sit tuolta pihasta. Sisu, odota. Saa mennä! Juokse! Jee! Sinne meni. Hyvä! Hienoa! Nyt on voikukkaa ja vähän ruohoa ja me mennään takas sisälle koirien kanssa. Ja marsut saa vähän kanssa maistella ulkoherkkuja. Täällä on joku nälkäinen marsu. Kalevi, et kai sä vaan olis nälkäinen marsu. Et kai sinä vaan olisi nälkäinen marsu. Sinä voisit saada kyllä jotain. Mä muuten kiinnitin tommosen tohon tänään. Se on aika söpö. Ai teki ottaisitte? Ootteks ihan tosissanne? Joo, kyllä te saatte kans. Noi saa ton ruohon lisäksi. Ne saa vähän kurkkua, tomaatteja ja kuivattua porkkanaa. Koska nyt on kaupoissa ollut aivan surkeita porkkanoita. Niin mä oon nyt antanut vaan tätä kuivattua ja noin syönyt sitäkin ihan hyvin, niin. Eli tältä näyttää salladit valmiina ja marsut on aivan valmiita saamaan nämä jutin. Katsotaan miten nämä maistuvat. Laitetaan tämä tänne häkkiin. Kyllä näyttää kelpaavan. Vähän se venähti tää meidän iltalenkille lähtö. Täällä on tullut ihan pimeää, kello on vaikka kuinka paljon, mutta ei se haittaa. Me käydään nyt tämmönen pieni kävelylenkki vaan ja mulla on molemmat siis kiinni. Sisu tulee tuolta. On muuten aika hieno taivas, täytyy sanoa kyllä. Tää näyttää tähän kameraan vähän erilaiselta, mutta siis toi on pikkusen tummemmat noi pilvet oikeesti. Aika hienot. Kyllä kelpaa vähän lenkkeillä. Tässä on muuten nyt meneillään tämmönen kaunis sänkyprojekti. Nää on ihan sekoja, kun me tultiin tuolta just. Että mä ostin tänään tommosen kirpputorilta tollasen kivan sängyn. Toi on Ikean tommonen nuken sänky. Ajattelin sen marsuille. Kotona sit huomasin, että sehän alkaa vähän niinku hajota käsiin. Siis että siitä irtos ne sivut ja silleen. Ja ajattelin, että sitten fiksailen sitä. Ja nyt mun täytyis muka odottaa 24 tuntia. Että mä voin edes käyttää sitä. Ja mä oon ihan kauhean hätähousu, niin mä en tiedä, miten mä tuun kestämään. Että lykka till för mig. Jep. Ja toi pölkky on tossa siis painona, että nää niinku nää täältä menee kiinni oikeesti. Ja liimautuu silleen kiinni, eikä siihen jää semmoista rakoa väliin. Ei mulla oo mitään. Kato, tyhjä jäsi. Niin. No joo. Otin ton nyt itse asiassa jo pois, kun se on kerinyt siinä pari tuntia kuivua ja ei se nyt näytä ihan niinku hajoavan käsiin. Että ehkä tästä vielä tulee jotain hyvää.
Mä en nyt vielä laita sitä tonne Marsulle, että varmaan odotan nyt sitten huomiseen kuitenkin. Ja juuppelista. Marsutkin saa nyt vielä illalla vähän pellettiä. Eli noin, ja sit mä annan niille vähän ruohoa vielä. Kello on nyt jo niin paljon, että mä en enää noita häkkejä rupea siivoa, mutta mä teen sen huomenna. Ja mahdollisesti, jos on hyvä ilma, niin vien Marsuja ulos, mutta tässä oli siis tää mun päivä. Päivät on vaihtelevia, joskus mä leikkaan niiden kynnet, joskus mä trimmaan Britnin, joskus mä otan niitä jalottelemaan ja silleen, että päivät on erilaisia. Tää oli nyt tämmönen päivä. Ja juu. Eipä mulla nyt muuta. Ja kiitos kun katsoit. Toivottavasti tykkäsit. Ja me näemme seuraavalla videolla. Moi moi!